Moi, minun nimeni on Tasty Finland ja tämänpäiväisessä videossa palaan yhteen vanhoista aiheista, eli fantastiset sämpylät. Kyseiset sämpylät ovat alkuperäiseltä reseptiltään jo todella hyviä, mutta tällä kertaa aion parantaa reseptiä lisäämällä siihen taikinajuurta. Pitemmittä puhetta, laita ihmeessä kanava tilaukseen ja toivottavasti pidät tästä videosta. Näitä sämpylöitä varten tarvitset aktiivista taikinajuurta, jauhoja, suolaa, vettä ja mahdollisia lisukkeita. Taikinajuuren lisäksi lisäsin taikinaan pienen hippusen kuivahiivaa, mutta se ei ole missään nimessä välttämätöntä. Näitä sämpylöitä varten sekoita lämmin vesi, taikinajuuri ja hyppysellinen kuivahiivaa keskenään. Sitten voit valita jauhot. Käytin itse Kinnusen myllyn täysjyvä ja puolikarkeita vehnäjauhoja sekä Ramlössä Kvarnin Manitoba Cream vehnäjauhoja. Voit ilman muuta itse valita haluamasi jauhot. Esimerkiksi kaurajauhot sopivat hyvin. Muista kuitenkin, että tämä resepti pyytää kilon verran jauhoja. Sitten kun olet lisännyt kulhoon myös suolan, voit sekoittaa. Sekoita siihen asti, kunnes vesi on imeytynyt jauhoihin. Kulhon reunat kannattaa puhdistaa myös raapalla. Taikina ei ole tarkoitus vielä alustaa, eli anna sen levätä tunti. Tätä kutsutaan autolyysiksi. Sillä aikaa kun taikina tekeytyy, kannattaa nyt valita millä tavalla taikinan aikoo alustaa. Valitsin tällä kertaa itse yleiskoneen, jossa on taikinakoukku. Yleiskoneella vaivatessa seurasin taikinaa ja annoin sen pyöriä noin 10 minuuttia. Muutkin taikinan alustustavat käyvät vallan mainiosti. Voit käyttää vaikka nyrkkiä tai voit taitella leipää. Minun oma taikinani vaikutti tässä vaiheessa hieman liian löysältä, joten päädyin laittamaan siihen lisää jauhoja. Valmis taikina pitäisi olla hyvin joustavaa ja muotoutuvaa. Taikinassa on siis hyvä sitko. Alussa puhuin lisukkeiden lisäämisestä ja pistenä iin päälle lisäsin taikinaan liotettuja pellavan siemeniä, jotka taittelin käsin taikinaan. Nyt taikinan pitää antaa kohota vielä oikein pitkään, jotta hiiva aktivoituu. Anna taikinan kohota huoneenlämmössä ensin vähintään 3 tuntia, jonka jälkeen sitä voi pitää jääkaapissa jopa 2 päivää. Taikina voi paistaa myös samana päivänä. Kohonnut taikina voi tulla jo kulhosta yli, sitten on hyvä alkaa leipomaan. Levitin työtasolle reilusti jauhoja ja lätkäsin taikinan siihen hyvin varovasti. Tätä taikinaa ei tämän jälkeen enää kohoteta, joten hyvä olisi, jos mahdollisimman paljon ilmaa säilyisi taikinassa. Sirottele taikinan päälle vielä hieman jauhoja ja kevyesti voit painella sitä suorakulmion muotoon. Leikkaa se sitten haluamasi kokoisiksi paloiksi, joko isoiksi tai pieniksi. Itse tein tästä 12 palaa. Jos jauhotit pöydän reilulla määrällä jauhoja, taikinan ei pitäisi tarttua siihen. Siirrä ne sitten pellille ja paista uunissa. Suihkautin itse kuumaan uuniin vielä vähän vettä, mutta se ei ole pakollista. Näin saa ehkä hieman pehmeämmän kuoren. Nyt talon pitäisi tuoksua jo tuoreilta sämpylöiltä. Näiden sämpylöiden pitäisi kohota reilusti uunissa ja sisällä on paljon ilmaa ja erilaisia taskuja. Halkaise sämpylöt kun ne ovat hieman jäähtyneet ja nauti voin kanssa. Nämä sämpylöt ovat kevyesti happamia, mutta niissä on paljon makua ja ne ovat ilmavia ja meheviä. Kohottaminen on kaiken A ja O ja aktiivista työaikaa tässä reseptissä on hyvin vähän. Toivottavasti pidit tästä videosta ja tilaa ihmeessä kanavani ja kokeile näitä sämpylöitä.